Nyt mä näytän teille 3 helppoa kampausta. Ensimmäinen näistä mun lempparikampauksista on ihan normaali ponnari, mutta se laitetaan aika korkealle. Ja sitä varten mä joudun laittamaan yöksi 2 lettiä, että mä saan kivat kikkarat. Ja tämähän ei rasita hiuksia ollenkaan, tää kampaus. Mä avaan nää letit, mitkä mulla oli yöllä. Ja mä vaan laitan ponnarin. Tehdä mitään erikoisia kampauksia. Ehkä vaikein, minkä mä osaan, on kalanruotoletti. Tää vaan tänne. Tätä mä käytän ihan tosi usein. Ja tää mulla on just niinku, kun mulla on juoksemassa, niin ollut tää. Tämmönen. Korkea ponnari letti kiharoilla. Maailman helpoin kampaus. Seuraava kampaus on rusettinuttura ja tätä pyydettiin Instassa, että mä näyttäisin videolla, että miten se tehdään. Tää on oikeesti tosi helppo, vaikka tää saattaa näyttää vaikealta. Mä oon joskus tehnyt mun blogiin tästä postauksen. Laitetaan pompula siihen kohtaan, mihin haluu ruseti. Ja mä teen sivuun. Sitten aletaan normaalisti ja pompulla näin. Ja sitten kun viimeisen kerran vetää sen täältä, niin jättää tämmöseen. Ja jakaa nää kahtia. Ja sitten tää osio, mikä on tässä, kiepautetaan tänne puolelle. Se on näin helppo. Tästä ei nyt tullut mitään maailman kauneita, mutta eihän sen aina tarvitse olla siisti, vaan se voi olla myös semmonen sotkunen. Ja sitten mulla on iso pinni. Tää nyt näkyy takaa, mutta se haittaa. Sitten mä vähän availen näitä. Ja nyt mulla on sivussa syöperusetti. Tän kanssa mä en oo ikinä ollut ulkona, että on kotona hyvä, koska mä en luota siihen, että tää pysyy. Voihan tähän laittaa lakkaa ja tehdä sitten vähän paremmin kuin minä tuolta. Sitten viimeisen kampauksen aika. Avataan edellinen. Ja tää on mun lemppareita, jos mä pidän hiuksia auki. Mulla on ihan oikeasti tosi harvoin hiukset auki, koska mua ärsyttää, kun ne tulee naamalle koko ajan. Kun mä syön ja teen kaikkea, hiukset on naamalla eikä pysty tekemään mitään. Niin tää on mun sitten lemppari, jos mä haluan pitää hiukset auki. Eli puolipompula. Tää on muuten näkynyt näissä mun videoissa monesti. Kaikki pörrit harjataan. Ja sitten mä vaan otan täältä niin paljon hiuksia kuin haluan laittaa kiinni. Mahdollisimman paljon täältä, ettei tuu sit naamalle. Mä en tiedä, kuuletteko te yläkerran naapurin jumputusmusiikkia. Soittaa täysillä musiikkia. Mitä mä muuten teen mun hiuksille? Värjääks mä juuri kasvun pois vai annaks mä kasvaa tän oman värin? Mä en oikein tiedä. Sit vaan tänne. Tän voi jättää roikkumaan, mutta mä laitan tänne tämmösen. Näin. Tässä on mun lemppari, jos on hiukset auki, ja tätä mä käytän paljon. Ja nyt ei tuu niinku naamalle nää hiukset, kun ne, mitkä on tässä edes roikkumassa, niin on tuo takana. Tässä oli Helin maailman helpommat 3 kampausta.
kerro mitä tykkäsit videosta, muista peukuttaa ja tilata. Me lähdetään nyt Hyvinkäälle. Sinne on tullut Antin mummo, eli Lukaksen isomummo, jota meillä on nähty yli vuoteen. Ja me lähdetään nyt sinne, mulla on vähän kiire tehdä tää video. Joo. Kerro mikä oli sun lempparikampaus näistä. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Hei hei!